Veli Rothschild, joko se olisi minun vuoroni päästä parturiin? Minulla on ihan liian pitkäksi kasvanut kanssa hiukset. Sinä alat näyttämään minua paremmalta. Eikö se ole veljellistä, että meillä kummallakin yhtä hyvännäköiset hiukset? No mikäs siinä? Totta kai. Tuolla ne asuu ne mun vastustajani. Ne, jotka palvoo väärää herraa. Olenkohan mä tarpeeksi korkealle niin muuttanut, että saadaan piestyä nekin. Onneksi minta meitä on monta ja me ollaan joka paikassa. Täältä ehkä taitsuni yltävät niin, että tämäkin järvi on omistettu minulle. Mitäs siinä tuijotat? Minä olen Rothschild. En mä mitään, mä oon kuvaaja. Mun käskettiin kuvata sua. Sä ite käskit kuvata sua. Ai niin, itse rakas, että mä enää edes muista sitä. Ai jaa. Sulla on hieno hattu. Se on sitä varten, että se kuvaa mun suhdettani siihen, että minä olen universumin yhteydessä. Minun kauttani kaikki maailman kansat saavat armon. Todellisen armon. Ihan tosi. Kyllä. Wow. Saaks mä liittyä teihin? Meihin ei liitytä. Meihin synnytään. Ai jaa. Meillä on verilinjat. Ja ne pidetään puhtaan. Jämpti. No onks mulla mitään mahdollisuuksia? Sä oot kuvaaja. Tavallaan, mutta sutkin on onneksi sä oot aivopesty kuvaamaan minua. Niin Ai jaa. minun ei tarvitse huolehtia siitä, että... Aivopesty. Täh? Niin, Mä ymmärrä. Mitä? Siis millä tavalla aivopesty? Lipsahti, mutta onneksi se Ai niin, en mä muista. Mitä sä sanoit? Ai jaa. muista syödä, että kuvaaja toi pilleris. Kiitos. Mitä Joo. tää on? Tää maistuu jollekin. Vähän. Kiitos. Joo, nyt voidaan jatkaa. Mistä se jäätinkään? Niin, maailma on meidän. Ja me olemme siitä ylpeitä. Tulee aika, jolloin kirkastamme itsemme Jerusalemissa. Mutta nyt ei ole se aika.
vielä. Otin vaihteeksi Jerusalemin lippiksen pois. Sillä odotan sitä voimaa tuolta ylhäältä, universumista, joka tulee tosiaan tuolta pimeyden syvännöistä, mutta myös ylhäältä, koska kaikki on meidän korkeus ja syvyys. Meidän Rothschildien ja Illuminaattien. Anteeksi, niin saaks kuvaa kysyä jotain, että mitä ihmisille jää? Ihmisille jää. Olennaista on mitä Jumalalle jää. Meille siis. Oot sä Jumala siis? No, sinähän sen sanoit. Musta tuntuu, että mun täytyy antaa sulle vielä yksi pilleri. Laitaks mä tää suuhun? Aika hyvänäköisiä viljansiemeniä täällä. Täytyy alkaa näitä jauhamaan varmaan. Kohta, mitäs tää oikein on? Varmaan ruista. Ei oo, ku vehnää. Voi että mä en jaksa aina jauhaa. Tää on kauheeta tää jauhaaminen. Mä en yhtään huita tää jauhaaminen. Kiinni siellä. Tää on niin tylsää ja mä ei yhtään huittais. Pitääks taas jauhaa? Ei kyllä yhtään huittais jauhaa. No niin, ja sit sitä luomuruokaa peliin. Ei tässä kyllä paljon enää olisi jäljellä. Tää on aika vähissä. Otetaan nämä loputkin vielä pois. Ei huvittais yhtään jauhaa. No niin. Tää on tosi tylsää. No niin, anna tulla nyt. Aina tätä jauhamista! Aina tätä jauhamista!